Kapteeni on aina keulilla. Oliko Mikolle kuinka suuri yllätys tuo joukkueen nimi? Ei kyllä hirveä yllätys ei ollut. Nyt saavutaan 3. rastille. Ei ihan kaikkein selvin polku ollut tossa. Voi jumala. Otetaan vielä vähän filmiä tähän. No, käsiä tussaan niitten vehkeitten. Oho. Täällä on jonkun roskat jäänyt. Eikä vielä, juu. Ei vielä ollut laskemista. Hyvä miss. Jaka. Nyt on sen verran kovakuntoinen pari, että ihan normaalit herrasmiessäännöt ei pärjää. Jääksä? Ei näkyy täällä mitään Meillä lipatellaan menemään. Patterallaan. Missä se Tirvan lava nyt oli? Tuossa on Tirvan lava, niin nyt ollaan myös tuolla. Ei tää nyt ole paljon mitään kuvattavaa. Kohta 8 tuntia tultu. Pari rastia. Aamupala valkenee. Hyvä fiilis, yes. Yeah. Ei oo paljon jarruteltu. Noniin. Sitten viimeisellä. Katsotaan, mitäs täältä löytyy. Tähän löytyy. Kyllä. Miten? Yes. Hyvä. Hei, missä meidän liivi on? Oi. Leimaus. Joo, hei. Ylös, että ne on täällä lonksaluiden ylä. Ei haittaa, mutta tos eilen on. Sä olet mun kannatolaivan reunalle tiukas, kannattaa sinä sen, kun mä varmistan. Itse suorittanut. Toinen selä. No niin. Ja jos vähän jalkoja nyt koukistaa, niin... Ja sit toiset. Hyvä! Jes, jes! Hyvin menee. Tulee ehkä luottavampi. Jes. Näköhän palaa puuilon hanskat puhki. Niin joo, ei kattonut ihan läpi.
3, 2, 1, aika. Paljon tuli? 32. Ja 25. Ei mitään. Joo, kato, kisa päällä ja kello käy, niin se on vähän hätä. Mennään sitten ykköseen. Vai nautaanko? No otetaan parilla hörpyllä. Kun kerran päästiin maistelemaan. Niin. onko teillä aika ratkaisevaa myöskin? On hyvä. Yes. Koko joukkueen ja yhden suppilaudan pitää kiertää se vastapäivään. Ja vain yksi joukkueen jäsen kerrallaan saa koskea suppilaudaa. Vaihellaan sitä. Pystyykö sä... Mitä mä just mietin? Mitään tällä, vaan jouduttiin. Ei, on tässä vaihtoehto. Terve! Lujaa! Joo, hyvin menee, hyvä Satu. Hyvä kun pysyn tässä. Kiitos näytti, että mentiin veteen, niin jätettiin niinku... Ai. Ei! Nyt loppuu voimat. Sihti. Hyvä. Kädestä on voima ihan loppu. Oli heittävinä terävästi, niin ei lähde. Ollaanko maalis vai? Okei.